Hei, tällä kertaa tehdään QR-koodi, joka on kuin yhteystiedot. Kun sitä lukee mobiililaitteella, niin silloin sen voi yhdistää jopa omiin yhteystietoihinsa. Ja valitaan täältä QR-generaattorista. Tämä on osoitteessa www.qr-koodit.fi ja sieltä valitaan tämän QR-koodin tyypiksi käyntikortti. Tänne täytetään tiedot. Ja sitten vaikka Maijalle tuolta osoite ja sitten oma firma ja vielä HTTP ja vaikka oma osoite. Ja klikataan luo QR-koodi ja sitten kannattaa tarkistaa QR-koodi lukijalla, että tiedot on oikein ja näkyvät oikein. Ja kun se on oikein, niin hiiren kakkospainikkeella tallennetaan kuva ja kirjoitetaan siihen vaikka Maijan yhteystiedot. Ja sen jälkeen kuvan voi sitten tallentaa web-sivulle, käyntikorttiin tai liittää käyntikorttiin tai mihinkä tahansa dokumenttiin, jonka voi sitten jakaa muualle.